Moro. Mulle tuli tämmönen hyvä idea tämmöisen uudenlaisen sisällön laatimisesta. Ja tämän ajatuksena on, että mä vähän kerron noista mun mietteistä, mitkä johti näiden mun tekemieni kellojen suunnittelemiseen ja rakentamiseen. Me aloitetaan tällä Saukko i500-mallilla, joka onkin tämmönen aika VG-tapaus. Tässä on tämmönen melko vahva muotokieli. Mun mielestä tämä muistuttaa jonkin verran 80- ja 90-lukuja, jolloin oli tämmöisiä hyvin kokeellisia, erilaisia suunnittelu- ja muotoilusuuntauksia. Mä olisin halunnut kovasti löytää semmoisen kellotaulun, mikä vähän niin kuin peilaa tätä bezel-insertin näitä tikkumaisia muotoja. Tässä bezel-insertissä on tuossa tolleen tuonne keskustaan päin suuntautuvat tuommoiset viivat. Ja mä olisin halunnut sitten kellotauluun myöskin tämmöiset vähän niin kuin vastaavat tikkumaiset tai baton tunti-indeksit sitten. Joudun kuitenkin sitten tämän kanssa tyytymään tämmöiseen kellotauluun, mattamustaan kellotauluun, jossa sitten on osittain pyöreät tunti-indeksit. Nämä mattapinnat kuitenkin peilaa tosi hyvin, täydentää toisiaan tämän kellotaulun ja sitten tämän sukeltajan kehyksen välillä. Samoin sitten nämä tämän kellon viisarit päätyi olemaan maalatut, eli mattapintaiset. Vähän niin kuin jälleen täydentääkseen tätä mattapintaista suunnitteluideaa. Tässä tämä tuntiviisarin keskusta on maalattu käsin mustaksi. Se oli alun perin valkoinen ja sieltä vähän erottu, joten mä sitten otin ja maalasin sen sitten käsin, jotta se tuohon tyyliin sitten sopisi. Meillä on täällä nuppikruunu kahdella kumitiivisteellä, silikonitiivisteellä, joka on samalla lailla pykälletty kuin toi meidän sukelluskehys, pyörivä sukelluskehys. Sopii todella hyvin yhteen. Ja sitten taustana on display caseback. Mä aina tykkään ihastella rannekellon koneesta ja tuolta display casebackin kautta. Heiluri koneistossa on tässä kappaleessa koristelematon. Mulla on tällä hetkellä noin heilurikoristeet, vaikkakin niissä on ollut silleen vähän useampia suuntauksia hankkeita meneillään, niin se on pikkusen jäissä. Olen niin päätynyt semmoiseen päätelmään, että käytännössä pitäisi hommata laserleikkurista varten. Ja tommonen metalliin pystyvä laserleikkuri, niin sehän on pikkusen kalliimpi kuin muovia tai nahkaa kaivertava laite. Elikkäs joo, se on vielä hankintalistalla. Yksi asia, minkä mä tässä vielä haluan muuttaa tässä muotoilussa, on tämän kellon sekuntiviisari. Tuossa kellotaulun puolella on tosiaan tämmöisiä pyöreitä elementtejä tunti-indeksien kohdalla, ja niitä ei oikein sitten juuri missään muualla tässä kellossa, paitsi ehkä tuossa on sukeltajan kehyksen kello 12 kohdassa olevassa helmessä, Pearlissa. Mutta tätä pyöreitä muotoilua pitäisi jotenkin toisintaa täällä, ja ajattelinpa sitten, että se olisi toi sekuntiviisari, jonka mä sitten tuohon ajattelin korvata semmoisella, missä on jonkinnäköinen pylpyrä. Tämä tikkumainen ja suora sekuntiviisari tässä on kyllä hyvin semmoinen instrumenttimainen ja tyylikäs, mutta sille kyllä taitaa löytyä parempi koti jostain muualta. Nyt kaivataan sitä pylpyrämäistä muotoa tähän viisareihin. No joo, mä oon kyllä tähän kelloon ihan tosi tyytyväinen. Tästä tuli hyvän näköinen. Tää on niin ikään tämmönen Bro-malli nyt sitten. Mä tilasin tämän kotelon kuperalla lasilla, joka olisi sopinut sitten tuon bezel-insertin kanssa, mutta kauppas vaan. Sieltä tuli sitten tasaisella lasilla oleva kotelo, joten jouduin sitten kaivamaan varastosta kuperan lasin AR-pinnoitteella, ja tämä sitten nostaa hieman kustannuksia. Tästä johtuen sitten tämä on Pro-malli. Mä olisin halunnut tarjota tätä vähän halvemmalla, mutta tässä kävi nyt näin. No, Pro-mallista johtuen sitten tässä on myöskin nämä
Rannekkeen päätöpalat on koneistettu täysmetalliset. Tämä on siis täydellinen Oyster-ranneke, tämmöisen SKX-kotelo. Parempaa ei varmaan löydy. Ton soljen tuosta voisi vaihtaa varmaan, mutta sen sai sitten halutessaan kukin tehdä itse. Joo. Mä mielelläni kertoisin lisää tuosta SCS-konseptista. Tässä keulataulussa lukee nimittäin SCS. Mutta tästä tuli jo yli 5 minuutin pituinen video. Kerropa siis siitä joskus toista. Mutta tästä nyt oli. Kiitoksia katsomisesta ja kommentoikaa, tykätkää, jakakaa, palauttaa.